Bonjour, bonjour. No niin, ja muuten se tonni 500, niin se kylä näkyy tuolla, mistä lähin, eli oli nyötä. Ybäyve 1500, mikä se oli. Ja tuollahan se näkyy. Joo, aika hyvin. Että jos tuo on 1500, niin kyllähän tuo harmaa vuori tulla taempana sitten 3 tonnia, että puolet korkeammalle. No niin. Ja taas tuttuja kylttejä tässä näin, eli nyt on vihreitä sitten. Ihmehän se olisi, jos ei olisi vihreitä. Uvirto on nyt sitten kaikki. Kiva juttu. Ei täällä muuten alhaalla ollut kuin 10 astetta lämmintä, että tuossa kahvalamppareita piti laittaa jo päälle. Mitä kun on niin aamuaikana. Joo, ja tuossa tankkasin silloin viimeksi. Mut nytpä ei tankatakaan. Nothing. We got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn it down, they don't know what they heard. Shut the mouth, play it loud. Zoomata. Missä ne muut pyörähemmot on? Ei ymmärrä. Yeah.
Joo. Siinä potkii joku kala tuossa noin, siinä on jotakin. Mutta en jää pyytää nyt niitä. Joo, ja siellä matkalla oli se kuvaus, jos huomasitte, niin sehän ottaa kuvaa sitten ja tuota netissä julkaisee niitä. Tai ainakin siihen voi yhteyttä, ja sehän tietysti maksaa jonkin verran, niin voi lunastaa omia kuvia. Jätkillä VUP:tä vaan mikä on ku. Eihän tästä tule mitään. Kirjuri! Päivystäjä! Päivystäjä! Mihinkä on päivystäjä mennyt? Ää, tälleen voi olla, että varuskunta ihan tyhjillä. Ketään missään. Ihan ihme homma. Ei täällä ole ketään missään. Mä kävin nuo sisätilät jo kahtoon ja kaikki, niin ei ketään. Kyllä nyt komedantti saa töitä. Tuolla on Kaasni Murmeli näkyy, tuolla juoksee. Lähti ravia vetää. Näettekö? Nyt pysähtyy. Ei muuta kuin juoksu. Siellä se menee. Taas tää sama nainen. Mut missä ne moottoripyörähemmot on kaikki? Tuleekö jotain tähtiä pantu tuohon? Ja tuolla mäen päällä on mikähän lie kuvio tuokin. Joo. Tyhjä on varuskunta. Se on kruunuasunnot varmaan tämänkin ostanut, kun katsoo noita on ikkunat rikki ja kaikki rempalla, että kruunuasunnot hoitaa. They don't know what they heard. Something much bigger, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn.
tyhjä käännellä valuttaa alas. Hän tolleen mennä. Siinä olisi yritystä. Vähän niin kuin sinne päin. Hyyty. Pensa loppu. Tulpat meni. Kavaa. Kavasakista meni tulpat. Kaasua annetaan, jos meinataan ajaa. No eihän sitä... Mitä? Nyki. Jaha. No niin. Vitosella on vaan ylämäke. Just jo. No niin. 1, 2, 3 ja tuolla menee 4. Hirveä paniikki ja kiirus. Töihin menossa tietysti. Voi.